Otanpa riskiä ja näytänpä tältä. Moi, mä oon Marjana. Mä oon Leena. Ja me ollaan yhdessä Oppo Coachi. Tänään me puhutaan viimeisimmästä motivaatiosta. Viimeisimmästä. No siis tavallaan, jos näitä on 16, niin tää on se 16. No niin. Ei tämä nyt mikään niinku final countdown kuitenkaan ole, mutta... Siis... Piirtyy vaan verkkokalvolle toi sun ilme. Okei, mutta huomaatko, että mä uskallan ottaa riski? Niin, siis mä sanoin, että et uskalla olla noin kuin painan tästä. Niin... No, ja samaan tiehän se uskalsi. No niin, puhutaan siis tästä. Kyllä. Me puhutaan rauhallisuusmotiivista. Ja ilmeistä huolimatta puhutaan rauhallisuusmotiivista. No oikeastaan näytän saman tien teille, että minkälainen tämä on mun ja Leenan partner-työkalussa. Miltä tämä näyttää? Molemmilla se on keltaisella, mutta mulla se on aika lähellä punaista. Kerropa Leena, mitä tämä tarkoittaa? No kerronko mä mun osalta vai sun osalta? No kerro nyt, mitä se vaikka tarkoittaa, jos se olisi... No mä kaamalta osalta. No mulla se on aika semmoinen mitätön, mutta se on kuitenkin tonne rauhallisuuden suuntaan sillä tavalla, että kyllä mä tunnistan itsessäni tarpeen ehkä vähän miettiä etukäteen, varmistella. Ja ennen kaikkea sen, että en ihan täysin tykkää hypätä johonkin tilanteeseen kylmiltään. Mm-hmm. Vaikka mä oon myös jollakin tavalla joskus tämmönen hullun rohkea, mutta mulla on kysytty itse asiassa, että miten mä oon uskaltanut lähteä yrittäjäksi, kun mulla on tää rauhallisuuden motiivi tonne vihreän suuntaan. Joo. Niin mä oon miettinyt sitä niin, että mä uskallan, kun mä teen pohjatyötä. Mä uskallan tehdä paljonkin asioita. Mm-hmm. Mutta mä tarviin sen semmoisen, että mulla on semmoinen tavallaan niin kuin kaikessa mä valmistaudun ja varustaudun. Ja sit mä taas sinussa huomaan sen ja arvostan kyllä sitä ominaisuutta, että sun on tosi helppo hypätä tilanteeseen kuin tilanteeseen ja sä et yhtään ajattele sitä, että miten tästä nyt, että kyllä ne asiat järjestyy ja sä oot semmoinen seikkailija ihan selvästi. No kyllä mä oon seikkailija, se on ihan totta. Ja se on tavallaan se, mikä mua myöskin innostaa ja innostaa myös tässä yrittäjyydessä se, että mä koen, että jokainen päivä on seikkailu. Joo. Ja musta on joka päivä tosi jännä herätä ja seikkailla, että mitähän hienoa tänään tapahtuu. Ja varsinkin tässä yrittäjyydessä niin kuin ei ole toista kahta samanlaista päivää, ei vaan ole. Ja jokainen ihminen on niin kuin yksilö ja jokainen kohtaaminen voi olla seikkailu. Et mua jotenkin niin kuin motivoi jo niin kuin se ajatuskin, että ajattele mitä kaikkia jännittävää seikkailua elämä voi tuoda tullessansa. Niin se innostaa mua ihan valtavasti. Ja nyt jos katsotaan ihan kokonaisuudessaan sun profiilia, niin sullahan oli tuossa aikaisemmissa pätkissä, jos katsotte tuon järjestysmotiivin, niin sä puhut siellä siitä tarpeesta tämmöiseen spontaaniuteen. Niin se yhdistettynä tähän seikkailun tarpeeseen, niin se varmasti ehkä vielä korostuu sulla enemmän, että ihan semmoinen niin tämmöiset raamit näin, niin vähän ahdistaisi. Kyllä. Ja se myös näkyy, että jos mä lähden jonnekin matkalle, niin mulla oikeastaan riittää se matkakohde. Että okei, nyt mä lähden Kööpenhaminaan. Joo. En mä lähde niinku selvittää, että mikä museo on auki siellä ja no ehkä ruokapaikan voin katsotaan jotakin hyviä arvosteluita, mutta musta on tosi ihana jotenkin vaan niinku heittäytyä siihen hetkeen ja katsoa, että mitähän tämäkin päivä tuo tullessaansa. Se antaa mulle voimaa. Sellainen ihminen, jolla tämä rauhallisuusmotiivi on vihreällä, niin sellainen ihminen arvostaa rentoutumista ja semmoista turvallisuuden tunnetta, ennakointia, mielellään välttää riskejä ja ehkä myös kärsii, jos on paljon muutoksia. Et mieluummin niin kun, jos saisi ennalta varustautua. Tämä on hyvä taas sitten yritysten ja työyhteisöjen johtajien ottaa huomioon, että jos on sellaisia ihmisiä, joille tämä on korkea tarve, niin että sellaisia ihmisiä ei laittaa sitten sellaiseen muutostilanteeseen ihan tuosta noin vaan pystyisi etukäteen vähän pohjustamaan asioita. Ja sitten täytyy myöskin miettiä sitä, että ne ihmiset, jotka kaipaa sitä muutosta, niin miten mä voin heille järjestää semmoista väljyyttä tiettyjen raamien puitteissa, että he voi itse olla luovia siellä ja kokeilla uusia asioita. Ja niin kuin mä sitä aikaisemmin sanoinkin, että jos mulla on niin kuin liian tarkkaan määritelty, että nyt tämä on se nyt, mitä sinä teet, niin se ei kyllä mua motivoi. Mä innostun aina siitä, että jos mä voin jotain uutta kokeilla. Ja jotenkin musta on ihana tämä meidänkin yritys, että me lähdetään tekemään jotain uutta ja se on niin kuin motivoivaa.
Ja kyllähän siinä riskinsä totta kai on, että jos tehdään jotain sellaista, mitä ei koskaan ennen tässä maassa tehty, kuten vaikka tämä motivaatiokiertue. Kyllä. Ja mihin tämä kaikki tässä nyt johtaa? Kyllä, ja eli kesäkuussa meillä alkaa motivaatiokiertue 5 paikkakuntaa kesäkuussa ja muita paikkakuntia sitten syksyn mittaan ympäri Suomen. Ja ajatuskin siitä oli musta tosi kiehtovaa, että hei, motivaatiokiertue, sitä ei ole vielä koskaan ennen tässä maassa tehty. Että hei, ja mehän tehdään se. Joo. Mutta nyt me ollaan käyty läpi nämä kaikki 16 motiivia. Ehkä teemme jonkinlaisen kosteen vielä tässä, en tiedä, mutta jos katsotte tuon syömismotiiviosaston tuolla, niin meillä on nyt varmaan semmoinen tilanne, että kaivetaan ruokaa. Me lähdetään syömään. Joo. Johonkin ihanaan ravintolaan, missä on sulle tarpeeksi myös esteettistä juttua. Ja jos on ihanaa ruokaa, me kävellään sinne, reippaillaan. Ja voi olla, että sun motiivi toteutuu. Joo, voi olla, että siellä tulee jotakin ihmisiä vastaan, niin katsotaan, että verkostoidutaan. Niin, sekin voi olla. Ja ihana, kun me saadaan mennä kahdestaan. Sosiaaliset kontaktit siinä täyttyy. Ja musta on kiva jotain rauhallisuusmotiivi. Mä en halua kauheasti selvittää etukäteen, vaan mennään seikkailemaan ja katsotaan, mikä paikka Jyväskylässä. No mä vähän kyllä jo tuossa kattelin. No minä en. Joo, mutta kiitos, jos jaksoitte katsoa kaikki jaksot. Ja toivotaan, että myös mainostatte näitä meidän motivaatiotietoiskuja, koska nämä on oikeasti hyödyllisiä tietoja kaikille ihmisille. Ja jos sä haluat tehdä oman profiilin, niin olepa hyvä ja käy klikkaamassa opocoaching.fi, niin siellä kohdat tuotteet ja napin painalluksella sä voit tilata itsellesi oman profiilin. Heippa! Heippa! Moikka! Moi!